Moi kaikki. Eli nyt kello on 9:30. Minun kaveri on meillä yökylässä. Me aiotaan valvoa aika myöhään, joten ehkä yöllä saattaa tossa tulla jotain videoita. Ja me katsotaan tuossa telkkaria ja jutellaan kivoja juttuja. Ja sit mun kaveri tosi juo vissiin jotain juomaa ja syö karkkeja. Itselle ei oikein maistu karkit tai mitään nyt. En minä niin kovasti oikein jaksa valvoakaan aina, mutta sen näkee sitten yöllä ja illalla aika rauhallista ja mukavaa, niin silloin kaikki on hiljaa ja voi ihan rauhassa tehdä kaikkea kivaa. Ja nyt me istutaan tässä ilmapatjalla. Siinä mun kaveri nukkuu. Mie en tykkää yhtään nukkua ilmapatjalla. Voisin ihan yhden yön nukkua ilmapatjalla. Voisin. Mut kyllä mie nyt nukun omassa sängyssä. En tarvitsisi olla mitään muuta. Joten moikka kaikille.